isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Luen psalmista 42. Niin kuin peura janoissaan etsii vesipuroa, niin minä kaipaan sinua, Jumala. Minun sieluni janoaa Jumalaa, elävää Jumalaa. Milloin saan tulla temppeliin, astua Jumalan kasvojen eteen? Kyyneleet ovat leipäni päivin ja öin, kun minulta alati kysytään, missä on Jumalasi? Tuskassani minä muistelen, miten kuljin temppeliin juhlasaatossa, ilon ja kiitoksen kaikuessa, juhlakansan suuressa joukossa. Miksi olet masentunut, sieluni? Miksi olet niin levoton? Odota Jumalaa. Vielä saan kiittää häntä, Jumalaani, auttajaani. Rukoilemme. Kristus, sytytä sydämiimme rakkauden liekki. Sytytä rakkaus lähimmäisiimme, vihollisiimme, ystäviimme ja kaikkiin läheisiimme. Köyhien ja kaipaavien Kristus, sytytä sydämiimme rakkauden liekki. Sytytä meidän kaikkien sydämiin rakkauden liekki. Me jätämme sielumme ja ruumiimme sinun hoitoosi, oi Kristus.
kyynelten ja haavojen poika, loistakoon ristisi ja suojelkoon meitä. Aamen. Rukoilemme vielä Isä meidän rukouksen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä.